Moikka! Minun nimi on Tiina Ihalainen ja toimin yrittäjänä, leipomoyrittäjänä Rääkkylässä. Rääkkylä on pieni itäsuomalainen kunta ja täällä on semmoinen vähän vajaa 2000 asukasta tällä hetkellä. Meidän leipomon nimi on Leipäsavotta numero 1 ja me tuotetaan ruisleipää, hapajuureen tehtyä ruisleipää, vaaleita leipää, 4 taikinasta ja vehnätaikinasta ja sitten monenlaisia pikkuleipiä ja muita kahvileipiä tuohon meidän leipomon leipäpuotiin ja kahvioon. Meidän tuotteissa me kiinnitetään paljon huomiota siihen, että raaka-aineet on terveellisiä ja ne on hyviä. Muun muassa rasvoihin me ollaan kiinnitetty paljon huomiota. Me käytetään kaikissa makeissa leivonnaisissa, pikkuleivissä ja muissa pelkästään voita. Ja sitten noissa vaaleissa leivissä meidän rasvana on auringonkukkaöljy. Esimerkiksi ei haluta käyttää palmuöljyä tai rapsiöljyä tai margariineja. Tuoteturvallisuus halutaan pitää korkealla ja samoin kaikki tuotteisiin ja tuottamiseen liittyvä hygieniataso luonnollisestikin. Me aloitettiin meidän toiminta viime vuoden elokuussa 2024 ja tuossa lokakuussa me sitten saatiin auki meidän leipäpuoti ja vähän myöhemmin aloitettiin myöskin pieni kahviotoiminta siinä leipäpuodin yhteydessä. Ja myös lokakuun lopulla saatiin meidän tuotteet myyntiin tämän alueen, Pohjois-Karjalan alueen marketteihin. Ja markettimyynti, ruokakauppamyynti on meidän tuotteiden pääasiallinen jakelukanava ja sitä kautta meillä on kiinnostus saada tuotteet myyntiin eri puolille Suomea. Me halutaan siis kasvaa ja kasvattaa järkevästi ja kannattavasti meidän liiketoimintaa. Ja tärkein este sille kasvulle on tällä hetkellä se, että me tehdään ihan kaikki tuotteet käsin. Meillä on tosi hyvät uunit erilaisille tuotteille, kiviarina-uuni, muun muassa ruisleivälle ja vaaleille leiville. Ja meillä on oikein mainiot taikinakoneet, mutta kaikki palottelutyö, taikinan käsittely, tuotteiden muotoilu, kaikki ne tehdään käsipelissä. Ja se on tietenkin hidasta ja se tekee laajentumisesta vaikeaa ja jopa kannattamatonta. Ja nyt tällä joukkorahoituskampanjalla me haetaan rahaa leipomokoneiden hankintaan. Jos näet, että meidän toiminta on kiinnostavaa ja mielekästä ja jos jaat meidän arvot, niin osallistu joukkorahoitukseen. Meidän arvoja on siis se, että me halutaan vaikuttaa paikalliseen yhteisöön, maksaa verot tänne paikalliskuntaan, tuottaa työllisyyttä, tuoda positiivista ilmapiiriä. Vastaanotto täällä on ollut tosi mainio ja hyvä. Ja toiseksi me halutaan panostaa siihen, että meidän tuotteet on laadukkaita. Niissä on tuoteturvallisuus korkealla, raaka-aineet on hyviä ja voidaan hyvillä mielin myydä niitä kaikenlaisille asiakkaille vauvoista vaareihin. Ja näillä periaatteilla meidän tavoitteena on oikeasti kasvaa niin, että me saadaan vähitellen meidän tuotteet myyntiin eri puolille Suomeen. Osallistu ja vaikuta.